Cancunin Zona Hotelera on Meksikon matkailun suurin menestystarina. Mutta kenen se talousihme oikeastaan on? Siellä käy miljoonia turisteja joka vuosi. Hotellit tuottaa valtavasti. Silti suuri osa paikallisista elää köyhyydessä. Ja kaiken lisäksi tämä koko homma on rakennettu liikkuvalle hiekkasärkälle. Olet ehkä käynyt tai nähnyt kuvan tästä ikonisesta lomaparatiisista. Se on 22 kilometrin pituinen hiekkaranta. Ranta on rakennettu viereen hotelleja, niiden takana kulkee tie ja sen tien toisella puolella on palveluja turisteille, kauppakeskuksia, huvipuistoja ja ravintoloita. Ja nyt ollaan Meksikossa, Yucatanin niemimaalla, Quintana Roon osavaltion pääkaupungissa Cancunissa. Cancunin lentokentälle laskeutuu vuosittain yli 20 miljoonaa turistia. Ja näistä yli 7 miljoonaa jää Zona Hoteleralle. Alueesta puhutaan saarena, välillä valliriuttana, mutta se ei ole kumpaakaan. Se on hiekkasärkkä. Ja hiekkasärkkä on merivirtojen ja tuulen kasaama hiekkakasa. Hiekkasärkkä elää ja liikkuu. Se jopa vaeltaa veden virtausten mukaan. Rakennukset on kiinteästi paikoillaan, mutta ympäröivä hiekkamassa liikkuu. Hiekkasärkkä kapenee ja levenee myrskyjen mukaan, ja se on erittäin herkkä eroosiolle ja altis hurrikaaneille. Yksi hurrikaani voi hävittää rannasta monta metriä kerralla. Joten hotellien edustoilla joudutaan tekemään täyttötöitä. Rantoja joudutaan täyttämään jatkuvasti uudella hiekalla. Merelle rakennetaan suojarakenteita, joilla pyritään hillitsemään virtauksia. Ja tämä kaikki vaatii rahaa. Muuten siellä olisi jo monen hotellin perustuksen paljaina. Kun merenpinta nousee ja myrskyt voimistuu, niin tällaiset matalat rannikkoalueet on kaikkein haavoittuvimpia. Luonnonvoimia voidaan kesyttää tekniikalla hetkeksi, mutta ei niitä voi poistaa. Luonnon prosessit ei pysähdy. 70-luvun alussa Meksikon hallitus keksi perustaa tänne matkailukohteen. Se alkoi rakentaa hotelleja tuon hiekkasärkän päälle. No 70-luvulla ei mietitty kestävyyttä. Katsottiin vaan, että hei, tyhjä alue, helppo kaavoittaa sinne. Ja samalla jäi huomioimatta kaikki sivuvaikutukset, kuten ympäristö ja paikalliset asukkaat. Yucatan oli periferiaa ja tämän matkailuhankkeen tavoitteena edistää taloudellista kehitystä Meksikon syrjäisillä alueilla ja tuoda sinne vaurautta. Ensimmäinen hotelli avattiin Särkälle vuonna 1974 ja nyt niitä on siellä jo parisataa ja lisää rakennetaan. Samaan aikaan kasvoi Cancunin kaupunki tähän ympärille. Täällä on yli 700 000 asukasta, eli vähän Helsinkiä suurempi kaupunki. 90% osavaltion bruttokansantuotteista saadaan turismista. Zona Hotelera on Meksikon matkailustrategian menestynein hanke taloudellisesti. Kasvu oli niin nopeata, että muu kehitys ei pysynyt perässä. Kun miljoonat turistit keskittyy samalle alueelle, jätteiden ja jätevesien käsittely kuormittuu. Ja kun jätteiden käsittelyjärjestelmät ei pysy kasvun perässä, vaikutukset näkyy nopeasti ympäristössä. Mantereen ja hotellialueen väliin jää laguuni, jossa suojellaan mangrovemetsiä ja eläimiä. Siellä on jopa krokotiileja. Mangrovemetsät toimii suojamuurina myrskyjä ja eroosiota vastaan, siksi ne on niin tärkeitä. Mutta nyt hotellialue on laajentunut myös laguunin puolelle ja uhkaa sen tasapainoa. Samalla kun hotellialueeseen on investoitu valtavasti, niin itse Cancunin kaupungin kehitys on jäänyt jälkeen. Ja se johtuu osittain siitä, että turismi priorisoidaan paikallisten asukkaiden tarpeiden edelle. Paikalliset asukkaat kärsii veden puutteesta, kun vesivarat ohjataan ensisijaisesti matkailualan käyttöön. Hotellialueen 22 kilometrin matkalla hotellit on rakennettu kiinni toisiinsa niin, että meri ei edes näy. Mä löysin Särkältä vain 2 julkista rantaa. Niitä väitetään olevan enemmänkin, mutta sitten ne on kyllä tosi hyvin piilotettu. Mä kävin näillä molemmilla ja mun kuvat on näillä paikoilla otettu.
Meksikon lakien mukaan rantoja ei voi yksityistää. Ne kuuluu kaikille. Taloudellisesti Zona Hotelera on menestystarina. Ympäristön näkökulmasta se on paikka, jota täytyy koko ajan suojata, korjata, ylläpitää, jotta se ei kirjaimellisesti huuhtoutuisi mereen. Ympäristön kantokyky on ylitetty. Rakentaminen jatkuu edelleen, vaikka alueen ekosysteemit kärsivät turismin paineista. Paikalliset asukkaat kärsivät vesipulasta ja asuntopulasta, kun taas hotellit, golfkentät ja turistipalvelut saa vettä riittävästi. Hotellialue on luksusta, mutta meksikolaiset tekee matalapalkkaiset työt ja meksikolaiset kantaa seuraukset ympäristön kuormittumisesta. Turismi tuo alueelle 90% sen tuloista. Silti 30% cancunilaisista elää köyhyydessä. Miten se on edes mahdollista? Kun tulot valuu pääasiassa kansainvälisille hotelliketjuille, niin kenen talousihme tämä lomaparatiisi oikeastaan on?